Moi taas. Mulla siis on nyt toi uusi pyörä. Pyöräkuumeen lääkitys on kunnossa, ainakin toistaiseksi. Canyon Spectral 9 tuli unboxattua ja pistettyä kasaan edellisellä videolla. Se on kuitenkin postimyyntipyörä. Ja postimyyntipyörä tarkoittaa sitä, että ne monet asiat, mitkä se paikallinen asiantunteva pyöräkauppias normaali tapauksessa tekisi, jää nyt sitten mun tehtäväksi. Mitä mä siinä kasauksen yhteydessä kattoin, niin vaihteiden säädöt on jo kohdillaan. Ruuvit, kaikki mitä mä tsekkasin, niissä lukee aika hyvin momentti, mikä missäkin ruuvissa pitäisi olla. Pyörän mukana tuli momenttiavain. Kaikki ruuvit näyttäisi olevan momentissa. Mä innostuin jo unboxauksen aikana, mä otin tää Dorka-ringin pois. En tiedä mikä tän nimi suomeksi on. Eli käytännössä takakiekko irti, pakka irti ja sitten tää otetaan pinnoista pois. Siinä kohtaa tietysti pitää varmistaa, että vaihteet kans on kohdillaan, eli se low limiting screw täytyy olla niin, että ketjut ei tipu sinne pinnoihin. Mitä muuta sille täytyy tehdä? No, ohjaamon kaikki kahvat täytyy säätää omien mieltymysten mukaan. Satulan kulma täytyy säätää omien mieltymysten mukaan. Ja sitten noissa renkaissa näyttäisi olevan sisärenkaat. Eli tubeless-konversio tulee työn alle. Tästä kun kokeilee säätää, niin venttiilin kiristysmuuttari on löysällä. Eli kyllä siellä on tuubit. Aloitetaan siis tubeless-jumpalla. Pyörän mukana ei muuten tullut tubeless-venttiilejä. Miinuspisteitä Canyonille. Noin, venttiili paikoilleen ja rengas takaisin. Ja sit sen pitäisi nousta vanteelle. Eli rengas nousee vanteelle, no problem. Niin nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Otetaan sielu irti ja tuuppastaan siitä pikkureijästä liemet. Tai sitten pokkana päästetään ilmat pois. Pikkusen auki. Tuommoinen desilitra. Se riittää kyllä. Tuommoinen 26 PSI. Siinä olisi nyt takarengas tubeless-asennuksena. Sitten eturengas. Sama juttu. Ja sitten niihin keskusteluihin, että mihin kohtaan venttiili laitetaan. Canyonin tehdasasennus on se, että se on tuossa Maxis-tekstin Xien välissä toi venttiili. Tästähän on niitä mielipiteitä. Ja toiset ei välitä. Se on ihan ok. Tubeless-asennus tehty. Ruuvit tarkistettu. Satula säädetty. Jarrukahvat säädetty. Sitten tulee toi iskarien säätö. Eli pyörä alas telineeltä. Tässä iskareissa on tuossa liukuputkessa tommoset gradienttilukemat. Ja oletussäkin voisi olla semmonen 20 pinnaa. Sitä iskaria pitää aina vähän pumpata
edestakaisin aina sen jälkeen kun on lisännyt ilmaa, pumpannut iskaria. Ja sitten mennä tuohon pyörän päälle, normaali ajoasento ja katsoa mihinkä se säki jää, mihin toi punainen O-rengas jää noissa mittaviivoilla. Roxoxilla on tämmönen applikaatio Trailhead ja siihen kun antaa ton keulan sarjanumero löytyy täältä keulan kruunusta, takaiskariin ei ole vastaavaa. Sen Trailheadin mukaan keulaan menee suurin piirtein sen verran painetta PSI:nä, kun miehellä on kiloja massaa. Nyt kun otetaan alastoman miehen paino, niin siihen pitää lisätä semmonen 5-10 kiloa, niin saadaan sitten kaikissa varusteissa reppuineen miehen paino. Eli suurin piirtein miehen paino kiloina pistetään PSI:tä keulaan. Plus vähän lisää. Nyt se olisi siinä lukemissa, mitä se mun kohdalla tulee olla. Sitten massa pyörän päälle. Ja tasapainoillaan siinä pyörän päällä. Se näyttäisi hyvinkin. Ehkä se on vähän turhan paljon. Otan pikkusen pois. Mä pistin kyllä vähän ekstraa. Nyt alettaisiin olla siinä 20% säkin kohdalla. Sovitaan, että se on keulalle ok. Ja korkki päälle. Sitten takajousitus. Sama proseduuri, mutta nyt tosiaan pitää huolehtia, että pumppailee sitä takaiskaria, koska siellä on toi tommonen ilmakammiosysteemi. Ilmat asettuu tasapainoon. Mun alustava asetus oli noin reilu 2 kertaa PSI:tä verrattuna kiloihin. Ja sillä asetuksella päästään 25 pinnaa säkiin. Ja nyt ollaan päädytty tommoseen pikkusen yli 20 pinnaa, alle 25 pinnaa säkiin. Tällä mä ajattelin lähteä liikkeelle. Sitten toi Trailhead sanoi, että keulaan 7 pykälää reboundia ja kompressiossa. Sitä täytyy nyt kokeilla. Mä aion aluksi ajaa tuolla fully open asetuksella, mutta sitten tässä on myöskin toi pedal-asento, johon sitten tää low speed compression nuppi vaikuttaa. Takana on toi lukkoasento, normiasento. Sitten on tämmönen 3-pykäläinen, mikä ilmeisesti vastaa sitä Foxin Pro-pedaalia. Täällä pedal, se annetaan olla. Ja ton reboundin mä oon säätänyt aika nopealle. Pari naksua sieltä nopeasta päästä hitaammalle. Sen näkee sitten kun ajaa tuolla mettässä, että heiluuko se perä liikaa, tuleeko se liian nopeata ylös. Mutta näillä säädöillä voisi lähteä jo kokeilemaan. Toki tässä on sitten muitakin juttuja. Eli ainakin Karmini täytyy saada kiinni. Mä kattelin, että tää kiinnike, mikä mulla edellisessä pyörässä oli, niin sillä se Karmini ei asetu tuohon keskelle ja sitten se mittari tulee tänne taakse. Ja jos se on täällä takana, niin sitten mä saatan polvella tosta potkasta sen irti. Eli se ei käy. 3D-printerillä ja Dremelillä työstettynä tuli tehtyä tämmönen kiinnike. Tää asettuu nyt tohon stemmi keskellä olevaan koloon ja sen pitäisi istua aika siististi. Se sitten seuraavaksi paikoille. No niin, siinä on Karmin kiinnike. Noin, se istuu aika näppärästi. Se on tossa sen verran edessä, että mä en potkaise sitä, mutta kuitenkin niin matalalla kuin mitä mä sen saan. Sanotaanko nyt näin, että Karmin kiinnike tehty. Sitten on nämä jarrukahvat ja nyt uuden muodin mukaan
Niitä jarrukahvoja nostetaan nyt vähän ylöspäin. Aikaisemmin se oli sillä, että kun ollaan hyökkäysasennossa, niin se menee siinä käden linjassa. Mutta nyt muotia, endurokuskit pistää ne jo ihan vaakatasoon. Mä en ole ihan valmis siihen, mutta siinä on ideana, että tuohon kyynärpäähän tulee pientä kulmaa silloin kun ajetaan ja ne kahvat on sopivalla kohdalla. Mulla on tapana jarruttaa 2 sormella, vaikka sinänsä nykyjarruissa tehot riittäisi yhdelläkin sormella jarruttamiseen. Tarkoittaa sitä, että tähän kahvan tämän tämmöisen flangen, laipan ja sitten ton itse klampin väliin jää tommonen 2 senttiä ja tässä on nyt nämä viivat tässä tangossa, niin mä oon tasentanut ne symmetrisesti. Sitten vaihdevipu on tässä Matchmakerissa ja samaten toi satulatolpan vipu. Satulatolpan vivun mä toin tonne niin lähelle peukaloa kun sen saa. Ja sitten taas tää vaihdevipu, niin se on tossa pikkusen käännettynä sisäänpäin. Eli kun tämän mutterin avaa, niin se liikkuu tossa kahvan ympäri. Satulan mä haluan, että se on niinku aika vaakatasossa. Se on ehkä inasen pystyssä vieläkin tää nokka. Tää satula on tosi pieni, 13 senttiä leveä, kun normaalisti mun kokoiset ihmiset ajaa 14 senttisellä satulalla. Katsotaan, se voi olla, että se satula vaihtuu vielä. Sitten, mikä vielä vähän mietityttää, on nämä vaijerin viennit. Eli nyt tää satulatolpan vaijeri menee tosta takavaihtajan ja takajarrun yli ja etujarruletku menee sitten tosta edestä. Nämä letkut on muutenkin vähän pitkät ja vaijerit on pitkät, mutta niin en mä taida jaksaa niitä nyt säätää siistimmiksi. Ja jarrut oli sinänsä keskitetty valmiiksi ihan ok, niihin ei tarvinnut koskea. Mä muistaakseni etujarrua pikkusen säädin, että se ei laahaa. Mitä tulee seuraaviin modeihin, niin täällä on toi ketjuohjuri. Mä en ole oikein koskaan kokenut tarvittavainen sitä. Katsotaan, se voi olla, että mä otan sen vielä pois. Kaikki semmonen turha. Toisaalta jos se pyyhkii noin ketjut puhtaaksi lehdistä ja muusta oravaa pienemmistä jutuista, niin eikä se näytä laahaava. En tiedä. Eipä tässä muuta. Noita loppuja sääntöjä, niitä tehdään sitten ensimmäisellä lenkillä. Eli siinä on tää satulan asento ja iskarien noin vaimennussäädöt, mitä pitää testata tuolla ajamassa. Tässä tallilla niitä ei oikein saa kohilleen. Pyöräkuume-sarjan viimeinen jakso oli tässä. Se ei ole fätti, se ei ole sähkö. Siinä on vähän pitkä jousto. Treilipyörää haettiin. Treilipyörä saatiin. Palataan sitten, kun se kuume nousee seuraavan kerran. Nyt tällä hetkellä lääkitys näyttäisi olevan ihan kohdillaan. Nähdään poluilla.